oikein täys 4, pidon pitkä vasen nopea, tos kirraa vähän lopussa. 4, hae pidon pitkä oikein, miinus varos sisä, vähän tiukka. Jatkuu helppo oikein ja vasen täys 150. Oikein 4, lyhyt, helppo vasen plus huomio kapea ja pitkä oikein eri helppo. 4, pidon pitkä vasen nopea, vähän tos. 4, vasen 2, pidon pitkä oikein, kirraa pahasti, helppo alku. Eka pidon oikein, 2, pitkä vasen nopea plus kirraa. Ja helppo vasen, heti pidon pitkä oikein, kirraa pahasti. Ja vasen plus suppu, heti oikein vasen 2, pidon pitkä oikein nopea kirraa. Heti pitkä vasen nopea. Ja oikein täys tunneli. 4, vasen kapenee, heti pidon pitkä oikein nopea plus kostee aukeaa. 3, pitkä oikein, heti kostee, pidon pitkä vasen nopea miinus, kirraa ihan vähän. Ja pitkä oikein miinus, heti pidon pitkä vasen nopea plus 4. Pitkä oikein eri 120. Oikein heti lyhyt vasen nopea plus, heti pitkä oikein nopea. Ja pidon pitkä vasen nopea miinus aukee vähän. Ja pitkä oikein nopea. Ja pitkä vasen nopea plus helppo aukee ihan vähän. 6. Pitkä oikein nopea. Ja pitkä vasen nopea. 2. Pitkä vasen suppu. Ja pitkä helppo oikein 4. Pitkä vasen 2. Pidon pitkä oikein nopea. Ja tosi pitkä vasen nopea tiukka. Ja oikein täys 8. Lyhyt oikein eri kapea 4. Lyhyt vasen kapea. Heti pidon pitkä oikein nopea plus. Ja lyhyt vasen miinus kapea 3. Vähän kostee serpo vasen. Ja oikein nopea plus helppo 2. Pidon pitkä vasen nopea plus. Heti pidon pitkä oikein nopea plus. Ja pitkä vasen nopea plus helppo. Ja oikein 3. Pidä ulkona serpo oikein kirraa. Ja vasen nopea plus aukee 2. Pitkä oikein 2. Pitkä vasen nopea helppo. Ja pidon pitkä oikein nopea plus helppo. Heti pidon pitkä vasen nopea plus helppo. 2. Serpo vasen. Ja pidon pitkä oikein nopea plus. Ja pidon pitkä vasen nopea plus helppo. Heti serpo oikein. 3. Hae pitkä oikein miinus, heti pitkä vasen nopea aukee. 4. Pitkä vasen eri suppu, heti helppo oikein. Ja vasen 2, pidon pitkä oikein miinus tiukka suppu. Ja varo pitkä vasen miinus suppu. Ja oikein eri aukee 6, pidon pitkä oikein nopea kostee. 3. Kostee jatkuu. Vasen eri aukee, kostee. 3. Vasen plus suppu. Ja oikein. Ja vasen täys 4. Vasen täys miinus suppu 45. Huomio pidon pitkä vasen miinus. Aukee vähän tossa. 5. Lyhyt vasen oikein helppo. 5. Vasen 4. Huomio pitkä oikein miinus kostee. Heti serpo vasen. Ja vasen eri. Ja oikein täys 140. Vasen 10, serpo oikein, vähän tos. Ja vasen täys 8. Vasen ja pitkä helppo oikein, 3. Vasen plus aukee heti. Ja lyhyt helppo oikein aukee 9. Kostee pidon pitkä oikein nopea plus kirraa vähän. Ja kostee jatkuu. Vasen täys 4. Pitkä helppo vasen kostee loppuu. Huomio 10. Lyhyt oikein nopea plus. Heti vasen nopea plus kostee. Ja vasen eri. Ja pitkä oikein kostee. 5 täystä pidon pitkä vasen nopea helppo. Kirraa vähän. Ja oikein täys 180. Serpo vasen. Ja oikein täys 8. Oikein 3. Vasen heti serpo oikein. 3.
vasen täys 8. Pitkä vasen eri tarkasti 7. Kostee loppu, pitkä oikein nopea plus helppo kirraa. Heti pitkä vasen nopea aukee. 5 pitkä oikein nopea kostee. Oikein heti pitkä vasen nopea kostee. Ja pitkä oikein miinus tiukka. Heti pirun pitkä vasen nopea plus. Ja pitkä oikein plus 4. Pirun pitkä vasen tiukka 8. Pitkä oikein täys 9. Helppo vasen 4. Huomio tosi pitkä vasen kirraa tiukka 4. Pitkä vasen plus ylös aukee 8. Hae pitkä vasen kirraa pahasti kapenee heti pitkä serpo oikein. Ja oikein täys 7. Tosi pitkä vasen tiukka 2 ja kostee pirun pitkä oikein miinus tiukka. No se pitkä vasen, joo. Ja pirun pitkä oikein miinus kostee tiukka 8. Vasen täys 5. Vasen 3. Helppo vasen miinus 4. Pirun pitkä vasen miinus tiukka 5. Pitkä oikein nopea plus helppo kostee loppu. Nopea plus kostee. Pitkä vasen ja pitkä oikein nopea plus. Ja tosi pitkä vasen nopea plus helppo. Ja pirun pitkä oikein nopea plus kirraa. Varos sisäalku 2. Tosi pitkä vasen nopea plus kirraa vähän. 5 kostee. Juu. Pirun pitkä oikein nopea. Ei koste. Ja kostee pirun pitkä vasen nopea. Ja pirun pitkä oikein nopea. Ja lyhyt vasen eri aukee. 5. Pirun pitkä vasen nopea plus aukee vähän lopussa. 3. Pirun pitkä oikein nopea helppo. 3. Tosi pitkä vasen plus aukee vähän lopussa. 4. Pitkä oikein nopea plus helppo aukee vähän. Ja sit alkaa siitä kosteita. Jatkuu pitkä oikein nopea plus ja vasen. Ja pitkä oikein eri kostee. 2. Pitkä vasen nopea miinus aukee kostee. 2. Kostee loppuu. Pitkä vasen 2. Pitkä oikein nopea plus kirraa pahasti kostee loppu. Heti pitkä vasen nopea plus kostee. Ja oikein 10. Pitkä oikein nopea plus suppu. Heti pirun pitkä vasen miinus aukee ylös. 6. Nyt oikein plus 4. Pitkä vasen miinus yliristeys. Lyhyt oikein plus kostee ja pitkä vasen eri plus. Huomio jarrutus 2. Pitkä oikein miinus tiukka on vähän kuivetti. 4. Pitkä vasen nopea plus märkä aukee vähän. 7 alas kostee. Pirun pitkä oikein miinus aukee kostee. 5. Pitkä vasen eri heti pitkä oikein eri tarkasti tiukka. Ja kostee 4. Vasen eri plus paha suppu 2. Kostee vasen nopea plus helppo aukee. Ja oikein ja lyhyt helppo vasen 8. Huomio ja jarrutus oikein 45. Tiukka serpo vasen on kostee. Ja oikein vasen täys 6. Lyhyt helppo oikein plus kostee 6. Huomio jarrutus kostee oikein 10. Tiukka serpo oikein suppu ja kostee. Heti vasen nopea ja kostuta jatkuu tästä. Ja pitkä vasen täys 110. Lyhyt oikein plus pikkusuppu. Heti vasen alas kostee vähän likaa. Ja lyhyt oikein miinus aukee heti 130. Oikein heti tiukka serpo vasen kosteena. Oikein täys 100. Lyhyt, helppo oikein kapee heti. Lyhyt helppo vasen 3. Vasen plus aukee kostee. 9. Huomio. Tiukka selko oikein. Edelleen kostee. Ja vasen täys 6. Kostea pitkä oikein plus aukee heti 4. Huomio. Oikein eri 10. Vasen plus kostee. Ja lyhyt helppo oikein. Ja pitkä helppo vasen miinus 4. Lyhyt helppo oikein plus 110.
Pidä pitkä oikein nopea helppo kirraa. 100. Vasen eri kirraa. Heti oikein ja vasen eri. Jatkuu kostee pitkä vasen plus. 6. Tiukka selpo vasen kostee. Ja 7 suoraan kuiva ja sitten kostee pitkä oikein miinus aukee 6. Lyhyt oikein plus pikkusuppu. Heti vasen ja oikein plus 45. Pilotit ja vasen opetus helppo aukee vähän 3. Pilotit ja oikein vähän tiukka 3. Pilotit ja vasen nopea helppo kostee loppu. Ja oikein eri ja huomio. Pitkä vasen miinus kosteen tiukka ja pitkä oikein plus. Heti kostee pitkä vasen plus. Ja lyhyt oikein aukee heti. Jatkuu lyhyt helppo oikein plus 8 huomio jarrutus tiukka serpo oikein. 7 ja kosteita jatkuu. Hae pitkä vasen plus tiukka kirraa heti pitkä oikein suppu. Heti pitkä vasen miinus. Ja pitkä oikein miinus kirraa varo tiukka 5. Kostee loppuu vasen täys 140. Pitkä oikein miinus tiukka aukee. Jatkuu helppo oikein 7. Pitkä vasen miinus heti pilotit ja oikein miinus. Jatkuu pitkä vasen miinus tiukka 4. Oikein nopea plus helppo heti täsi tiukka selpo vasen kässäri. 6. Pitkä oikein miinus suppu. Ja helppo vasen 4. Pitkä oikein eri vähän tiukka 8. Huomio pilotit ja vasen eri 3. Ja kostee jarrutus tiukka selpo oikein. 6. Pitkä helppo oikein vähän tiukka aukee 5. Pilotit ja helppo vasen vähän tiukka aukee kosteen 150. Pitkä oikein nopea plus vähän pes. Heti pilotit ja vasen nopea kosteen. Ja pitkä oikein miinus aukee 3. Vasen eri suppu kosteen. Heti oikein. Ja helppo vasen 9 kostee, pitkä oikein miinus tiukka. Ja vasen nopea plus kirraa. Heti vasen täys 100. Hae pitkä oikein nopea plus kirraa vähän. 2. Vasen miinus tiukka suppu. Ja oikein. Ja vasen eri 7. Vasen 2 lyhyt oikein miinus. Heti pitkä vasen nopea plus helppo pikku suppu. Ja vasen ja pitkä oikein täys 100. Huomio tiukka selpo vasen. 100. Vasen täys 8. Lyhyt helppo oikein plus 8. Huomio jarrutus. Vasen heti tiukka selpo oikein. 5. Vasen täys 4. Lyhyt helppo vasen miinus tosi kapea. Heti oikein 5. Helppo oikein. Vasen oikein 7. Jarrutus kostee. Pitkä vasen nopea plus kostee. Heti pitkä oikein miinus tiukka kostee. 4. Pitkä vasen miinus kostee. Heti pilotit oikein nopea plus aukee vähän ja kirraa pitkä nopea. Levenee. 4. Vasen plus aukee heti. 3. Ei oo enää märkää. Pilot pitkä vasen 8. Pilot pitkä oikein miinus 15. Kostee pilot pitkä vasen nopea plus. Heti oikein nopea plus. Helppo. Ja vasen 2. Pitkä oikein miinus tiukka. Heti pitkä vasen 4. Pitkä oikein sisältä soppu heti vasen oikein 3. Lyhyt vasen nopea plus vähän kostee 15. Tiukka selpo vasen. Ja pitkä oikein nopea miinus 2. Vasen ja tiukka selpo oikein. Ja pitkä vasen nopea plus. Heti lyhyt oikein plus 9. Kostee pitkä vasen eri tiukka oikein vähän pömpeli. 8. Pitkä oikein miinus aukeaa vähän tiukka. 8. Pitkä oikein eri plus heti varat pitkä vasen plus kostee loppu. Ja oikein ja kostee pitkä vasen miinus aukeaa ihan vähän. Ja oikein 3 varon kostee pitkä oikein miinus aukeaa vähän. Jatkuu pitkä oikein eri. Ja tiukka 120 joo.
helppo vasen 120. Huomio, pitkä kovasen plus aukee vähän 3. Kostee lyhyt koikee plus aukee ja kirraa ihan vähän. Ja pirun pitkä vasen nopea likainen kautta kosteen. Ja oikein pirun pitkä vasen nopea plus likainen kosteen. Ja oikein nopea plus aukee heti kosteen. 4. Pirun pitkä koikee, tiukka kirraa vähän 3. Oikein ja kovasen miinus. Ja pitkä koikee -8. Pitkä helppo vasen 9, huomio serpo vasen suppu. Hae nyppy ja oikee eri 5. Vähän kostee serpo oikee. 250 maaliin. 15, 5, 6, 49. Ihan hyvin sama. Mulla on semmonen